Ai että. Monet teistä kanavan katsojista tietääkin sen, että kahvi on aika merkittävän suuressa roolissa näissä videoissa. Ei ole hirveän montaa videota, jossa ei kahvia jollain tavalla valmistettaisi, ja tämä video ei tee poikkeusta, sillä tässä videossa ei tehdä muuta kuin valmistetaan kahvia. On nimittäin yksi semmoinen juttu, mitä mä oon vähän kaivannut, ja siihen on löytynyt ratkaisu, ja se mulle tuotiin nenä eteen, niin mä tartuin siihen. Mähän teen kahvia yleensä joko ihan suodattimella, niin kuin käsin uuttamalla, tai sitten tuommoisella Aeropress-laitteella, ja niissä ei ole mitään vikaa toki, mutta välillä sitä kaipaisi semmoista pientä iltapäivän espressoa, pientä kahvinaukkua, joka piristäisi ja antaisi semmoisen kivan pikku boosterin, mutta ei tee mieli hörppiä tuommoista isoa kuppia kahviin. Tämä ongelma on nyt ratkaistu ja se ratkaisu löytyy tuolta auton perästä. Tervetuloa uuden videon pariin ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin törkkää tilaukseen. Täppää tuohon kellon kuvaan, saat muistuksi, tulee uusia videoita. Tykkää tästä videosta, heitä vähän kommenttia tonne alas ja frendeille yms. Ja jos oikein hurjaksi rupeat, niin liity kanavan jäseneksi. Näitä videoita voi toki katsoa ihan kaikki. Ei ole, nämä normivideot on kaikille avoimia, mutta kanavan jäsenyydellä tuet pikkusella kuukausisummalla tämän mun sekoilun edistämistä. Ja mä oon siitä kovasti kiitollinen. Muutama jäsen on jo ja heille mä oon hyvin kiitollinen. On mukavaa, että ihmiset pikkusen sitoutuu tähän, mitä nyt kutsun sisällön tuotannoksi, ja jossain määrässä semmoista myös onkin. Mutta mennään katsoa, minkälainen härpäke on kyseessä. Täältähän meiltä löytyy tämmönen out in, miten tää nyt lausutaakaan, mutta mukana kulkeva espressokone, kahvikone. Tämän näköinen laite. Tämä kyseinen laite siis toimii sähköllä. Tämä on USB-C:llä ladattavissa. Täältä löytyy hetkinen latausportti ja vesisäiliö. Laite on siinä mielessä nerokas, että tähän voi käyttää myös kylmää vettä, eli tämä lämmittää tarvittaessa veden. Silloin kun vesi on kylmää, tällä tekee 3-5 kuppia espressoa, riippuu tietysti vähän siitä veden lämpötilasta. Mutta jos käyttää valmiiksi keitettyä vettä, niin tuommoinen 200 kuppia tulee yhdellä latauksella, joka on aika paljon. Se mikä tässä on jännä juttu on se myöskin, että tähän voi käyttää kahvikapseleita. Eli tähän on tämmöinen kapselikahville oma pidike. Ja myös sitten ihan jauhettua kahvia. Täältä löytyy, tarkentaako tämä, ei tarkenna, mutta katsotaanko tarkemmin. Tästä löytyy jauhetulle kahville myöskin oma tämmönen suodatin ja nämä sitten lyödään nippuun. Kierretään kiinni ja tuonne vettä ja sen jälkeen homma lähtee rokkaamaan. Eiköhän me keitellä tuosta noin niin sanotusti kupponen kahvia. Ja se, että sorruttaisiin käyttää tuommoisia kahvikapseleita, niin se ei oikein sovi mulle, joten me jauhetaan kahvi itse espressojauhatus vamos käsin pyörittämällä. Ja kuten sanottu, että jauhetaan kahvi itse, niin jauhetaan kahvi itse. Sitä tulee siis mukana myös tämmönen kahvimitta. Mitataan sillä tonne nyt sitten papuja pannaan tuplasatsi, niin jää varastoon pikkasen, jos tarve vaatii. Ei ihan mahtunut. Ehkä se menee. Mutta käsi myllyllä tosta lähdetään työstämään. Espressojauhoitus on sen verran hieno, että se saa jonkun aikaa veivata, mutta sieltä sitä mustaa kultaa tupsahti. Minkä jälkeen otamme tuosta mitallisen. Kahvia näin. Nyt kun meillä on kahvi tuossa mitassa, niin tässä on se kätevä homma, että tämä suodatin jauhetulle kahville menee tähän mitan päälle näppärästi, jonka jälkeen käännetään ympäri pari koputusta. Ja näin meillä on kahvi tuolla suodattimessa. Tasataan sitä ja sitten pieni painallus tällä mitalla tonne pyöräytys
Näin meillä on siellä kahvi kauniisti, kuten ehkä näkyy, niin tuolla suodattimessa. Sen jälkeen vaan tosta kansi päälle, tää laite tuonne. Ja ruuvattaa tohon toi, eli tuolla on toi, näkyykö? Suodatin pilke ja sit sen jälkeen ruuvataan tohon korkki kiinni ja muuta kuin kuppiin. Sitten me lorotellaan vaan vettä. Täällä on sisällä merkit. Tuohon korkki kiinni. Sen jälkeen painetaan tosta 2 sekuntia. Laite piippaa. Nyt se lähtee lämmittämään ja tästä valoista näkee ton prosessin etenemisen. Se piippaa vielä ennen kuin se alkaa uuttaa, jolla sit voi nostaa tosta laitteen tästä kupin päältä pois ja antaa sen valua sitten nätisti. Nyt kun tuolla on kylmää vettä sisällä ja täällä on kaikkialla kylmä, niin tuossa varmaan semmonen 2-3 minuuttia menee, että se lähtee uuttamaan, mutta sen jälkeen sieltä tulee täydellinen kuppi espressoa nätillä pikkukremalla, joten malttaa odottaa. Ja toi on tosiaan siinä mielessä kätevä, että tommonen päiväretki, haluat oikein hyvää kahvia, nappaa ton mukaan, lataa valmiiksi sen panoksen himassa sinne sisään. Ei tarvitse kuin normaalista vesipullossa lorauttaa se reilu desin verran tonne nestettä ja sen jälkeen laita päälle ja kuppia. Se on siinä. Ei tarvitse tehdä tulia, jos on metsäpalovaroitus. Ei tarvitse kantaa keitintä mukana. Saa varmasti hyvän espresson, niin nimittäin maistuu. Näin se laite piippasi ja kohta lähtee tulemaan sieltä. Ai että. Kattokaa nyt miten kaunis kuppi espressoa. Ja muuta jos ei halua käyttää omia kuppeja, niin tätä korkkia pystyy käyttämään myöskin kuppina. Eli ei tarvitse kantaa erikseen omaa mukia mukana, mutta nyt maistaa. Ai et. Tää on kyllä hyvä. Ja tätä on kaivannut. Tämmönen sopiva pieni kahvisotti. Ja sit tietty, jos haluaa oikein hurjaksi ryhtyä, niin sitä voi ruveta semmoiseksi niin sanotuksi korpibaristaksi ja tehdä erilaisia kahvijuomia itselleen. Amerikaanoa, latte, cappuccinoa, vähän latteartteet tuohon päälle. Tässä vaan kehittää joku systeemi, että saa maidon vaahdotettua tälleen kenttäolosuhteessa, mutta eiköhän tuohonkin joku ratkaisu löydy, kun tarpeeksi käyttää terävää päätänsä. Cheers. Lämmin kuppi espressoa lumisessa maisemassa, niin ei se väärä ole. Ja mitä järkeä tätä esittelyä olisi teille tehdä, ellei tästä kyseisestä aparaatista, itse asiassa kaikista heidän laitteista saisi 10% alennuksen alekoodilla. Tämä mun setti on tämmönen, oliko tämä nyt joku adventure set, missä on tämä laite tämmöisessä boksissa ja sitten suorattimet tai toi pidike tolle kapsulle kahville ja sitten myöskin tolle itse jauhetulle kahville. Ja noita löytyy muutama erilaista settiä. Tästä voi ostaa pelkän ton laitteen ilman tätä koteloakin. Ja heiltä on myös tulossa kahvimylly tämmönen. Nyt en muista, taisi olla kuule ihan jopa sähköinen tai näin päin. En muista, käykää sieltä verkkosivuilta katsoa, se löytyy tuolta kuvauksesta. Linkki sille sivuille ja löytyy se alekoodi, joka muistaakseni on hobo. Nyt en ole tarkistanut sitä, mutta sieltä se löytyy alhaalta, niin käykääpä tsekkaa sieltä. Tässä aika laittaa kamat kasaan. Nyt on itse asiassa itsenäisyyspäivä, niin lähtee itsenäisyyspäivän viettoon. Toivotetaan tälleen pikkusen jälkijunassa kaikille teille oikein hyvää itsenäisyyspäivää. Nauttikaa itsenäisen Suomen Suomista eduista. Ja vaikka ajat on vähän vaikeet ja meininki välillä vähän nuivaa, niin koittaa pitää semmonen hyvä positiivinen meininki päällä. Ilon kautta ei vaikuta turhaa synkkyyteen eikä vakavuuteen, vaan siinä se lähtee kääntymään, kun jaksaa vaan pitää positiivisen meiningin päällä, vaikka se
itsestäkin välillä ja hemmetin vaikealta tuntuu, mutta ei se auta kuule. Mikä asia ei synkistelmällä paremmaksi muutu. Ei muuta kuin vamos! Mennään seuraavan videon parissa, mutta toivon mukaan sitä ennen nähdä tien päällä. Morjes!